moottoroidun osan toinen Leopard 2A4 taistelupanssarivaunu, jossa panssariprikaatin lipun kantajana sotilasmestari Marko Lundberg. Leopard 2A4 taistelupanssarivaunua käytetään vihollisen panssarivaunujen tuhoamiseen ja jalkaväen tukemiseen. Miehistönä Leopardissa on 4 henkeä, vaunun johtaja, ajaja, ampuja ja lataaja. Vaunun paino on noin 55 tonnia ja sen pääaseena on 120 mm panssarivaunukanuuna. BLG-60 siltapanssarivaunua käytetään oman liikkeen eristämiseen ja kaivantojen ylityksiin. Miehistönä BLG-60 on johtaja ja ajaja. Vaunun aseistamaton siltan pituus on 20 metriä ja yleensä kaivannon leveys 12 metriä. Siltan kantavuus on 50 tonnia ja itse siltapanssarivaunun paino on noin 40 tonnia. BMP-1 TJ-tulenjohtopanssarivaunua käytetään epäsuora tulen johtamisessa, vaalien paikattamisessa ja etäisyyksien mittaamisessa. Miehistönä vaunussa on johtaja ja ajaja sekä 5 hengen tulenjohtoryhmä. Vaunu on aseistamaton ja sen paino on noin 13 tonnia.
MTLB 5 kuljetuspanssarivaunu ja 120 mm granaatin Heikin käyttää granaatiheikkokomponentin taisteluajoneuvona kalustani miesten kuljettamiseen. Miehistönä johtaja ja ajaja sekä granaatin Heikin ryhmä. Pääaseena 762 mm panssarivaunu konekivääri ja painoa noin 10 tonnia. Panssarijoukkojen taistelujen tukemiseen miehistönä johtaja, ajaja, ampuja ja lataaja. Pääase on 122 mm haupitsi. Suurin ampumaetäisyys noin 14 kilometriä. Panssarihaupitsin paino on 14 tonnia. Panssarihaupitsien jälkeen XA-180 Pasi, miehistökuljetusajoneuvo, jonka miehistö koostuu johtajasta ja ajajasta. Vaunu on mahdollista aseistaa 12,7 mm ilmatorjunta konekiväärillä ja se painaa noin 13,5 tonnia. Ilmatorjunta ohjus valetti ITO 12 Nasaman Finn. Ajoneuvo käyttää ohjusten lautaisemiseen. Ase on miehittämätön, toimii kauko-ohjauksella ja tämä aseena on 6 MRAM ilmataisteluohjusta. Ohjusten nopeus on 3 kertaa äänen nopeus. Lavetin paino on 7200 kiloa. Ohjus painaa 162. Nasantin kuljetusalusta on Sisu E13 TP kuljettajasta ja toisesta henkilöstä koostuvan miehistön kuljettama aseistamaton ajoneuvo, jonka paino on 36 tonnia ja nopeus 20 km tunnissa. MTLV-5 kuljetuspanssarivaunu, joita käyttää taisteluohjelman huoltokomppaniassa taisteluiden tukemiseen, täydennyksissä ja evakuoineissa. Maastoliikkuvuus mahdollistaa huollon toteuttamisen iskuportaan tasolle asti. Miehistönä johtaja ja ajaja ja 11 miehistön jäsentä. Pääase on 7,62 mm panssarivaunu konekivääri ja paino on noin 12 tonnia. Lavettiajoneuvoyhdistelmää käyttää taisteluosaston raskaan kaluston evakuointeihin ja siirtoihin. Vetoautona on Scania G480 ja perävaunulla Siemens T362. Kuormana on 2 MTLBV-kuljetuspanssarivaunua. Vetoauton kantavuus on 17,5 tonnia ja perävaunun kantavuus on noin 20 tonnia. Polttoaineajoneuvoyhdistelmää käyttää polttoaineen jakeluun ja täydennyksiin maasto-olosuhteissa. Vetoautona on Sisu E11T ja perävaunu 3DLTV:tä. Kuormana on 2 kappaletta polttoaineen maajakeluterminaalia. Liikennetraktoreita käyttää materiaalin siirtoihin ja täydennyksiin.
niin voidaan käyttää myös kuormat käsittelyissä sekä alueiden ja teiden kunnossapitotöissä. Traktorien Valtra N163 ja perävaunuina on Kipa KVL160, kuormana Kontti. Maasta sairasautoja käytetään evakuointeihin taisteluosastosta kenttäsairaalaan tai vastaavaan hoitolaitokseen. Autot ovat Mercedes-Benz 316 ja 270. Maasta sairasauto kykenee kuljettamaan yhden potilaan maaten ja 3 tilapäisistuimilla istuen. Autosta löytyy viimeisin ensihoitoon tarkoitettu varustelu. Ja sotilaskoti Auto SOD3. Hämeenlinnan sotilaskotiyhdistys on hankkinut uuden maastoauton. Auton ensi esiintyminen on tässä ohimarssissa. Autossa on Mercedes Sprinter alusta ja auton on kalustanut Kiitakori Oy. Maastoauto tulee aktiiviseen käyttöön, sillä maastomyyntikeikkoja tehdään vuosittain noin 70. Porin prikaati. Porin prikaatin komentaja eversti Arto-Pekka Nurminen. Ja Porin prikaatin lipunkantajana yliluutnantti Antti Huhta. Ajoneuvo on RG32M, raskas partioajoneuvo, joita käyttää kriisinhallintajoukkojen partiointitehtävissä Afganistanissa. XA360 kuljetuspanssariajoneuvoa käytetään jääkärikomppanioiden taisteluajoneuvona kaluston ja henkilöstön kuljettamiseen. Miehistönä on johtaja, ajaja ja ampuja sekä kuljetettavaksi 10 jääkäriä. Tämä ase on 12,7 mm raskas konekivääri tai 40 mm granaattikonekivääri. Ajoneuvo paino on 24,5 tonnia. XA361 granaatinheitin panssariajoneuvoa käytetään valmiusprikaatien tukevana tuliyksikkönä. Yksi vaunu muodostaa yhden tuliyksikön. Miehistönä on johtaja, ajaja, lataaja ja ampuja ja pääase on kaksiputkinen 120 mm granaatin heitin. Ajoneuvo paino on 26 tonnia. Tykistöprikaatin ensimmäisen pasin. Tykistöprikaatin komentaja eversti Mikael Pelt. Ja seuraavassa pasissa tykistöprikaatin lippu, lipun kantajana kapteeni Janne Keskinen. E11 Sisu kuorma-autoja käyttää materiaalia henkilökuljetuksiin sekä vetotehtäviin. Ajoneuvon moottori on 11-litrainen, 6-sylinterinen diesel ja teho on 405 hevosvoimaa. Sisulla on perässään vedettävä tykki. Kenttätykki 155K83, jota käytetään yhtymien taistelun tukemiseen epäsuoralla tulella. Kalustosta muodostaa ylijohdon raskaita patteristoja ja aseen kaliberi 55 milliä. Kantama 23-30 kilometrin ammuksesta riippuen ja tulun nopeus on 8 laukausta minuutissa. Tykin paino on 10 000 kiloa ja ammuksen paino 43-47 kiloa. Raketinheitin 298 RS RAKH 06, jota käytetään yhtymän taistelujen tukemiseen, käytetään ensisijaisesti painopistesuunnassa. Miehistönä 3 henkilöä, johtaja, ampuja ja ajaja. Tämä ase on AT2 miinaraketti. Viestirykmentin Sisu XA203 ja viestirykmentin komentaja erityisesti Jukka Kauppila, viestirykmentin lippu, lipunkantaja luottavasti Ari Vanhatalo.
Näitä sisuja käytetään esikunnan liikkeellä työskentely kuoleessa, mahdollisuus esikunnan tai muuten nopeasti henkilöineen ja viestivälineiden paikalta toiseen ja johtamisen myös liikkeen aikana. Sisu ja YVI 2 kontti rikaatin tai taisteluosaston johtamisjärjestelmän rakentamiseen tarkoitettu apparaattus. Miehistönne ryhmä viestimiehiä. Sisu E ja Alvi kontti sekä Alvi masto alueellisten joukkojen johtamisjärjestelmien rakentamiseen. Komentopaikka ajoneuvo A mahdollistaa prikaatin komentajan liikkumisen taistelukentän alueella sekä johtamisen myös liikkeen aikana. Miehistönä kuljettaja, komentaja ja viestimies. Komentopaikka ajoneuvo B alueellisten joukkojen esikunnan työskentelytila mahdollistaa esikunnan tai muun sellaisen nopean siirtymisen henkilöineen ja viestivälineen paikasta noin toiseen ja johtamisen myös liikkeen aikana. MB ja johtamistila B, alueellisten joukkojen esikunnan työskentelytila paikallaan oltaessa, sisältää lämmityksen, ilmastoinnin ja mahdollistaa johtamisjärjestelmän käytön. Perinneosaston panssarimuseon ja panssarikillan osaston kärjessä tulee rynnäkkötykki Sturmgeschütz 3 Ausführung G. Näitä käytettiin sota-aikana panssaritorjuntaa panssaridivisioonan kuulunneessa rynnäkkötykkipataljoonassa. Sturmeja hankittiin Saksasta vuosina 1943-1944 yhteensä 59 kappaletta. Miehistönä 4 miestä, johtaja, ajaja, ampuja ja lataaja. Panssarifrikaatin varusmiehet toimivat Sturmin panssarijääkäreinä, joiden perässä kulkee Landsberg Antti ilmatorjunta panssarivaunu, joita käytettiin sota-aikana ilmatorjuntaa. Vaunu luovutettiin panssarifrikaatin huolestuttua panssarin ilmatorjunta katterille 14.5.1942. Ratsumieskillan ratsukko-osasto, noin 20 ratsukkoa. Suomalaisella ratsuväillä on pitkät, aina 1600-luvulta juontuvat perinteet ja sen tunnetuin osaavat hakkapeliitot. Ratsumieskilta on vapaaehtoinen maanpuolustusjärjestö, jonka päätehtävänä on pitää toiminnallisesti yllä suomalaisen ratsuväen perinteitä. Ratsumieskillan ratsuosasto, joka tänään osallistuu ohimarssiin, koostuu Lahden, Uudenmaan ja Hämeen eskadroonien noin 20 ratsukosta. Ratsastajat esiintyvät suomalaisen ratsuväen perinneasussa, jossa talvivarustuksessa on päällystakkina mantteli tai ratsuturkki. Hevosten varustuksena on vanha SA-mallinen satula, jonka varustukseen kuuluu ratsuväen käyttämä ranskalainen miekka mallia 1822. Suurin osa hevosista on Suomen hevosia eri ratsastustalleilta Hankoniemen ja Tampereen väliseltä alueelta. Hyvät naiset ja herrat, ohimarssi on päättynyt. Hyvää itsenäisyyspäivää!